Komisario Kojak. Löytyykö teiltä yhtään vapaata huonetta? Milloin hän on syntynyt? 2 päivää sitten illalla 18.36. Saitteko paikan naiselle? Kuulin, että yksi nainen pääsi vielä pakoon. Ja kuka se sulhanen on? No se olen minä. Mitäs nyt? Meille saattaa tulla vaikeuksia sen yhden naisen takia. Komea Volvo! On hieno! Seurataanko meitä? Siltä näyttää. Oletko sinä Tatjana? Olen Tatjana. Meillä on koeajassa liikkuva poliisi uusi yksikkö. Ja sitten paino. No se on 52 kiloa. Onko hän kenties Ukrainasta?